11. Matka Keniaan 2022. Vielä Etiopiassa ollessani ystäväni Julius, joka asui Keniassa, alkoi rukoilla, että tulisin käymään myös siellä. Kenia ja Etiopia ovat naapurimaita, joten lento Attis Ababasta Nairobiin kesti vain pari tuntia. Alun perin tarkoitukseni oli lentää Espanjasta Etiopiaan ja luottaa siihen, että Jumala näyttäisi sitten miten ja minne jatkaa. Nyt Etiopiassa koin, että minun tulisi jatkaa Nairobiin tapaamaan Juliusta, joka johti seurakuntaa Kiperäslummissa. Tämä slummi on Afrikan suurin ja siellä asuu arviolta noin miljoona ihmistä. Saavuin Nairobiin 7. lokakuuta 2022. Julius tuli perheineen hakemaan minua lentokentältä ja suuntasimme kohti lummia. Juliuksen perheeseen kuuluivat vaimo ja kaksi lasta. Kun saavuimme heidän kotiinsa, joka sijaitsi lähellä slummia, Julius ja hänen vaimonsa teurastivat heidän ainoan kanansa, jotta sain syödä hyvää ruokaa heti saavuttuani. Juliuksen kodissa oli suihku, televisio, nettiyhteys ja vedettävä vessa. Täällä tunsin eläväni luksusta. Etiopiassa olimme nukkuneet kylmässä kirkossa ja viettäneet aikaa tekenen savimajassa. Vesi Juliuksenkin suihkusta oli kylmää ja vedettävä vessa tarkoitti reikää lattiassa, mutta se oli enemmän kuin tarpeeksi minulle. Kun kävelimme ensimmäistä kertaa vierailemaan slummissa, jossa Juliuksen pastoroima kirkko sijaitsi, näimme miehen, joka asui rakentamassaan teltassa keskellä peltoa. Tämä pelto oli kaupungin omistamaa aluetta, eikä sinne olisi saanut rakentaa, mutta mies asui siellä kuitenkin ja oli alkanut viljellä vihanneksia. Menimme juttelemaan miehen kanssa ja selvisi, että hänen nimensä oli mumo. Hän asui yksin reikäisessä teltassaan keskellä kaupungin omistamaa peltoa ja kasvatti siellä vihanneksia myyntiin. Hänen vaatteensa olivat likaiset ja reikäiset, aivan kuten hänen telttakin. Rukoilimme mumon puolesta ja sanoimme, että tulisimme seuraavana päivänä uudelleen katsomaan häntä, koska Julius koki, että mumoa piti auttaa. Julius kertoi minulle myöhemmin, että hän oli monta kertaa aiemmin kävellyt mumon ohi matkalla kirkkoonsa, mutta vasta nyt minun kanssani hän sai rohkeutta mennä puhumaan hänelle. Jatkoimme matkaamme Juliuksen seurakuntaan, jonka nimi on Akape Global Ministries Kibera. Seurakunta oli slummin keskellä ja yllätyksekseni slummissa oli paljon muitakin seurakuntia. Siellä oli täysin normaalia, että joku julisti Jumalan sanaa kaduilla, mikrofonin ja kaiuttimen avulla. Jumalaa ylistettiin tanssien ja laulaen kaduilla, joten jokainen slummissa asuva oli varmasti kuullut jonkun julistavan Jumalan sanaa. Julius ja minä päätimme pitää Feast of God juhlan myös hänen seurakunnassaan. Päätimme hankkia ruokaa ja tulostaa kutsukortteja noin kahdelle sadalle hengelle. Tämä ei lopulta maksanut kuin 300 euroa, koska seurakunnan jäsenet valmistivat ruuan, kuten Etiopiassakin, ja kutsukortit saimme tulostettua edullisesti slummissa sijaitsevassa printtauspaikassa. Ennen juhlia menimme slummin kaduille jakamaan kutsukortteja, ja kortit kyllä kelpasivat kaikille, koska niissä kerrottiin ilmaisesta ruuasta. Kaikki halusivat tulla syömään ja samalla kuulemaan Jumalan sanaa. Juliuksen seurakunnan tapaamisiin tuli normaalisti noin 50 henkilöä, ja se oli tarpeeksi täyttämään suuren osan pienen seurakunnan tiloista. Nyt oli tosi kyseessä, kun 200 henkilöä oli tulossa seurakuntaan. Lähes kaikki saatiin kuitenkin ihmeellisesti mahtumaan sisälle ja loput odottivat ruokaa ovien ulkopuolella. Feast of God oli onnistunut Nairobissa, ja Julius ehdotti, että kävisimme toisena päivänä pitämässä pienimuotoisen Feast of Godin myös lähellä hänen lapsuuden kotiaan, jonka lähellä myös tapaamamme mumon äiti asui. Otimme sitten aamulla mumon kyytiin hänen rikkinäisestä teltastaan ja suuntasimme kohti kituinimistä kylää. Tässä kohtaa olin jo ylittänyt budjettini, jos sellaista edes oli, mutta koin velvollisuudekseni kuitenkin siunata ihmisiä ja auttaa heitä parhaani mukaan. Nämä kaikki matkat ja juhlat kustansin omista säästöistäni. Nyt olimme siis ajamassa vuokra-autolla kohti kituita, Juliuksen koko perheen ja mumon kanssa. Ensin menimme vierailemaan mumon äidin luona, ja mumo sai nähdä äitinsä pitkästä aikaa. Mumolla ei ollut edes puhelinta, joten hän ei välttämättä ollut yhteydessä äitiinsä ollenkaan. Mumon äiti oli hyvä kuntoinen. Hän asui maatilalla, ja siellä oli joitain eläimiä, kuten kanoja ja koiria, mutta äiti valitteli meille sitä, että kuivuuden takia kasvit, vihannekset ja eläimet kuolevat. Tuohon aikaan Keniassa oli todella kuivaa. Julius sitten ehdotti mumolle, että hän jäisi äitinsä luokse asumaan, koska siellä oli kuitenkin kunnon talo eikä hänen tarvitsisi asua reikäisessä teltassaan. Mumo kuitenkin kieltäytyi tiukasti. Hän kertoi, että on parempi asua teltassa ja kasvattaa vihanneksiaan kuin muuttaa paikkaan, jossa on niin kuivaa, että kaikki kasvit ja vihannekset kuolevat. Jatkoimme mumo äidin luota Juliuksen ystävän seurakuntaan, jossa pidimme pienimuotoiset Feast of God juhlat seurakunnan jäsenille, joita oli noin viisikymmentä. Oli ihmeellistä, että sen jälkeen kun minä ja Julius olimme julistaneet Jumalan sanaa, nämä vähävaraiset ihmiset tulivat antamaan meille hedelmiä lahjaksi siitä, että olimme tulleet heidän luokseen. Vaikka heillä ei juuri mitään ollut, he löysivät annettavaa meille, kun taas monesti ihmiset, joilla on varaa antaa paljonkin, eivät anna edes vähää. Seurakunnalta suuntasimme Juliuksen lapsuuden kodin kautta Nairobiin. Olimme väsyneitä, mutta iloisia. Kävimme Juliuksen kanssa palauttamassa vuokra-auton ja palasimme Uber-kyydillä Juliuksen kotiin nukkumaan. Kenian matkan aikana kävimme myös Boni Kihikon pastoroimassa seurakunnassa. Boni oli minua nuorempi, mutta oli luonut kovalla työllä seurakunnan slummissa nuoremmille ihmisille. Se, miten vieraan varaisesti Bonni kohteli minua ja Juliusta, yllätti minut täysin. Ensin kävimme tyttöjen orpokodissa, jossa oli noin 20 teini-ikäistä tyttöä. Suurin osa orpokodeista Keniassa on suunnattu pojille, joten tytöille on usein vaikeampi löytää orpokoti. Tämän orpokodin toimintaa rahoittivat suurelta osin yksityiset ihmiset Euroopasta. Orpokodissa keskustelimme nuorten kanssa ja otimme valokuvia, koska Bonilla oli kaikkialla mukana oma valokuvaaja, joka otti myös meistä kuvia. Orpo kodilta jatkoimme Bonin seurakuntaan, jossa oli myös Bonin oma huone. Hänellä seurakuntatyö ei ollut sellaista, mitä tehdään kahdeksan tuntia päivässä, vaan hän kirjaimellisesti myös nukkui siellä. Meitä oli Bonin huoneessa Julius, Boni, Juliuksen vaimo ja hänen siskonsa minä, Bonin valokuvaaja ja Bonin kaveri. Boni kyseli minulta, tunnenko sitä ja tätä Jumalan miestä, ja monesti jouduin vastaamaan, etten tunne. Hän sitten näytti videoita näistä Jumalan miehistä, ja näin sellaisia ihmeitä, etten tiennyt mitä ajatella. Tämä vaikutti minun syvästi, koska aloin ymmärtää, että minulla olisi vielä paljon opittavaa. Sitten alkoi tilaisuus Bonin seurakunnassa, jossa minun oli määrä todistaa. Tilaisuus alkoi sellaisella ylistyksellä, että jalat meinasi lähteä alta. Siellä pompittiin ja iloittiin, ja ilmapiiri oli täynnä vapautta. Se teki todistamisesta helppoa, koska tunsin itseni niin vapautuneeksi. Aiemmissa tilaisuuksissa Etiopiassa ja Keniassa Olin ollut ujo ja arka, mutta nyt sain todistaa vapautuneena. Kerroin tarinaani ja kaikesta, mitä Jumala oli tehnyt elämässäni. Kerroin mistä tulen, miten Jumala muutti elämäni suunnan, ja puhuin niitä sanoja, joita Jumala minulle siinä hetkessä antoi. Yllättäen eräs nainen kuuntelijoiden joukossa veti toisen rintansa esiin. Hämmennyin hieman, mutta jatkoin puhumista. Myöhemmin huomasin, että hän alkoi imettää lastaan. Olin todella iloinen tilaisuuden jälkeen. Boni toivoi minun tulevan seuraavalla Kenian vierailullani jälleen hänen seurakuntaansa. Sitten suuntasimme takaisin Juliuksen kotiin lepäämään. 16. lokakuuta 2022 lensin Keniasta takaisin Alikanteen Espanjaan. Tilini oli yllättävänkin tyhjä, mutta niin kuin aina, ei mikään kuitenkaan loppunut.